meidän viidennen osahankkeen vetäjä professori Vuokko Niiranen Itä-Suomen yliopistosta. Hyvää iltapäivää. Tämmöisiä pieniä aiheita kuin johtaminen, hallinto, päätöksenteko. Mitäs teillä tapahtuu? Tutkitaan. Ja meidän tutkimustapa on tämmöinen kumuloituva aineistonkeruu, eli kun me kerätään tietoa, käydään näissä tutkimuskohde on hirveän paha sana, mutta Eksotessa, aloittavassa Siunsotessa ja sitten siellä Hyvinkään aloittavassa sairaanhoitopiirin alueella, niin me kerätään tietoa, me mennään sen tiedon kanssa takaisin sinne ja kerrotaan, että tältä tämä näytti, mitä te sanotte tästä, minkälaisista asioista teidän mielestä tässä on kysymys. Ja me tutkitaan johtamista, päätöksentekoa sekä ministeriöiden välillä, vähän sitä, että kuinka leveä se Meritullinkatu onkaan OKM ja STM välillä, kuinka pitkä matka on valtiovarainministeriöön, Mariankadulle ja sitten millä tavalla TEM liittyy siihen ja niin edelleen. Eli minkälaisella tiedolla valtion tasolla tehdään päätöksiä, mitä eduskunta käyttää tietoperustanaan ja minkälaista tietoa siellä paikallisella, alueellisella tasolla tarvitaan, kun näitä uudistuksia tehdään. Eli se, mitä Sinikka Salo tuossa mainitsi, että kun tehdään jotakin uutta, niin on niin helppo ottaa se vanha toimintamalli mukaan. Ja meidän yksi tavoite on löytää jotakin sellaista, että miten se hyvä osaaminen säilyisi johtamisessa, mutta osattaisi toimia myös uudella tavalla. Ja yksi sellainen oleellinen osa meidän tutkimuksessa on tämä niin sanottu organisaatiokansalaisuus, eli se, että miten jokainen työyhteisön työntekijä kokisi voivansa olla siellä mukana ja osaamista voidaan käyttää. Joo, ja mitä tästä sitten jää tämänhetkisen näkemyksen mukaan käteen 2019? Rahoittaja edellyttää meiltä raportteja, eli artikkeleita, julkaisuja. Me ei voida unohtaa niitä, mutta tavoitteena on tämä vuorovaikutteinen tapa, jolla me lähdetään liikkeelle, toisi sinne työyhteisöihin uusia asioita. Mutta sen toinen puoli on se, että me ollaan yliopisto, jossa koulutetaan, josta valmistuu sosiaali- ja terveysalan meidän laitokselta johtajia eri tasoille, että myös tämä tutkimus eläisi heillä koko ajan mukana. Joo, kiitoksia. Ja toivon mukaan opimme myös itse siitä. Näin on.